Petteri Nykky, kohta taas isketään 4 maan EFT-turnaus edessä, turnauspeltoa Suomessa. Minkälainen ryhmä on jalkeilla? No ihan raikas ryhmä, että muutamia uusia kavereita, että nähdään vähän missä mennään ja paljon tietysti kokemustakin mukana. Tosiaan on aika paljon vaihtuvuutta syyskuussa, kun pelattiin Ruotsia vastaan, niin peräti 9 pelaajaa on muuttunut sitten siitä, mistä tämä vaihtuvuus kertoo. No se kertoo tietysti siitä, että meillä on pelaajia paljon, jotka on siinä niin kuin maajoukkuekynnyksellä. Sitten tietysti siitä, että sekä syyskuu että nyt tämä on oikeastaan sellaisia paikkoja, missä voidaan jonkun sorttisia kokeiluja tehdä. Ajatellaan sitten taas ensi kesää, että sitten mennään leiritykseen kautta ja siinä ehkä vähän isompi ryhmä ja näistä pitäisi sitten syyskuun ja tästä tapahtumasta. Plus tietysti runkosarja ja playoff-pelit siitä osata sitten valita sellaista ryhmää, mistä ruvetaan sitten lopuviimeksi kasaamaan kotikisa joukkuetta. Mukana pari tosi mielenkiintoista ensikertalaista, Joona Rantala ja Niko Jonasson. Kerro vähän heidän valinnoista. No joo, Joona Rantala on kunnostautunut hyvinkin hyökkäyspään hyökkäyksessä ja hyökkäyspelaamisessa. Ne on varmaan ne syyt siihen valintaan. Sitten taas mitä mä näen ja olen jutellut kaverin kanssa, että sitä puolustusta kokonaisvaltaisuutta opetellaan lisää, mutta pitää aina muistaa, että ne valinnat, mitä tehdään, niiden huippuosaamisten kautta ja nuori kundi kyseessä. Ja katsotaan, miten kansainvälisesti jalka toimii. Ja sitten taas Niko Joensson on ollut mun mielestä pitkään hyvää ja kantaa lähinnä yksinäistä omaa joukkuettaan ja pää pyörii ja tietokone käy ja uskaltaa pelata. Niin siinä on toinen mielenkiintoinen nimi, jota on hyvä seurata. Sitten siellä on vielä yksi uusi vanha mielenkiintoinen valinta, Jyrki Holopainen, viimeksi maajoukkueessa 2016 vuonna ollut ja nyt mukana. Mites hän päätyi tällä kertaa mukaan? No joo, itse asiassa mä oon kattonut jo pitkään, että ensimmäistä kertaa mun aikana mukana ja tietysti meillä on ollut kovat pakit aina, kun kisoihin lähdetty ja sen verran lyhyen aikaa ollut, etten kerinyt aikaisemmin. Toki kesällä jo pyysin leirille, mutta silloin oli tämmöinen ulkomaan työeste, niin kuin aiemmin sovittu, ei saatu silloin onnistumaan, mutta on aloittanut aika räväkästi kauden ja on ollut mulla tapetilla jo pitkä aikaa, että katsotaan hänenkin osaaminen sitten kansainvälisen kentille. No mennään kohta jo marraskuun puolella pian Salibandyliiga kautta pelattu jokunen peli. Millä mielin olet niitä Salibandyliiga pelejä seurannut ja minkälaisia näyttöjä pelaajat on antanut? No sanotaan näin, että on vähän silleen ristiriitaisesti, jotta on joitain hyviä pelejä, ja jos katsotaan niin kuin ihan kansainvälisesti tai kansainvälisen silmällä sitä hommaa, että sitten on paljon semmoisia, josta on niin kuin hankala löytää että niin kuin kansainvälisen taso pelaajia, mutta että kokonaisuutena tietysti mielenkiintoinen yksi näyttää menevän omia teitään, ja, mutta että siinä on niin kuin hyvä humina alla ja leveällä rintamalla. Oikein isolla mielenkiinnolla lähes kaikki pelit on nähnyt vähintään TV-välityksellä osaan muutamaankin kertaa. Tässä ollaan aikamoisella tutkalla, yritetään katsoa, että ketä sitten keväällä kutsutaan ryhmään. Jos pohditaan vielä EFT-turnausta, niin pelataan uudella konseptilla Suomessa 3 eri paikkakunnalla. Minkälaisen lisämausteen se tuo pelilliseen puoleen? No en mä tiedä pelilliseen puoleen, tuoko se sen kummemmin mitään, vaikka ne pelattaisiin yhdelläkin, mutta et onhan siinä se, että me majoitutaan Eerikkilässä ja kuljetaan niinku joukkueena sit sieltä käsin Hämeenlinnaan ja Tampereelle ja sitten lopuviimeksi tullaan Vantaalle. Silleen aika hyvä saa pitää niinku joukkue tiivisti kasassa, että mennään jo Eerikkilänkin bussikuljetuksella täältä, että se on niinku semmoinen tiukka paketti ja mielenkiinnolla katsoa, miten se menee, mutta onhan se varmaan silleen hyvä, että useammalla paikkakunnalla nähdään, kun Suomi pelaa, että seuraava kerran heti perään pelataan kuitenkin 4.–12.–20. Mutta kotiturnaus on aina kotiturnaus, pitäisi ainakin syttyä pelaamaan. No luulisi näin ja kyllä mä uskon, että tässä kohtaa niin kuin pelaajillakin on tieto siitä, että ne on aika hyviä näytön paikkoja, kun ajatellaan sitten taas oikeita kotikisoja. No viimeksi tosiaan pelattiin Ruotsia vastaan. Ja ylipäätänsä pelattiin maaottelu tuossa syyskuussa. Niukka tappio silloin Ruotsia vastaan. Miten koet nyt turnauksen? Osaako jo sanoa 1,5 viikkoa ennen turnausta, että minkälaisia teemoja mahdollisesti luvassa? No ei osaa sanoa, että katsotaan, meillä keritään tehdä siinä pienet testit ja vähän katsoa, minkälaisia viisikkokoostumuksia saadaan. Meillä on 20 pelaajaa, kenttäpelaajaa plus pari maalivahtia, 4 kenttää rakennetaan niistä ja sitten
ÖK:lla, että miten ne harjoitukset menee ja siitä ruvetaan vasta pohtimaan. Et toki onhan meillä nyt jonkunlainen kärry siitä, että miten nämä kukin maa pelaa, ja jos mennään vielä tuohon syyskuun tapahtumaan, niin ei pelattu niin huonosti, että aikaisemmin tässä kisojen välillä ollaan Ruotsiin vastaan kynnetty aika pahastikin, että nyt oli mun mielestä semmoinen semi-OK-peli, vaikka hävittiinkin. Et mielenkiinnolla katsotaan, että siellä on Ruotsin näyttää oleva kova porukka taas vastassa. Et katsotaan, miten nämä pojat pärjää.